No niin, moro YouTube. Nyt jatkuu tää pyörän projektointivideo, eli nyt pitäisi vähän maalailla. Eli mä kävin tuossa maalia vähän ostamassa, eli ja runko tulee siis mattamustaksi. Ja mulla on jäänyt valo päälle tuossa. Noin, eli tällaista. Sitten etuhaarukka tulee tämän väriseksi ja sitten jotain yksityiskohtia tai muita osia tulee sitten sinisellä. Niistä teidän väriehdotuksista oli ihan sairaan vaikea valita, kun kaikki oli niin tosi hyviä. Mutta ja sitten tässä on vähän tarroja, mitä mä Motonetista ostin. En tiedä, laitako mä kaikkia tarroja, mutta niin sitten sovitellaan vähän, kun on maalattu. Ja tähän vielä tämmönen ilmoitus, eli pientä päivitystä tähän tubettamiseen. Eli mä tossa nyt sitten on varmaan vuosi. Mä oon varmaan ehkä ihan niin. Mä sanoin, tein semmosen ilmoitusvideo, missä mä en pysty editoimaan koneella mun videoita. Koska kun mä tietokoneella koitin päivittää editointiohjelmaa, mä huomasin, että se meni C-asemalle. Eli niin kuin väärälle asemalle, niin sit mä niin kuin peruutin sen päivityksen. Sitten se kusi se koko homma. Sitten se niinku sitten poistui se kuvaakin siitä editointiohjelmasta ja kaikkea. Tämä sen sitä takaisin, mutta nyt se mun kone on hajalla ja mulla on nyt yksi läppäri käytössä. Eli niin, jos on se, jos joku kysyy, se on Filmora se editointiohjelma, niin mä heitin sähköpostista, mä heitin katsoa sen rekisteröintikoodin siihen, niin nyt mä sen taas käyttöön sen. Eli siis se tekee, luo mulle paljon mahdollisuuksia niin tehdä enemmän erilaisia videoita, kun mä pystyn koneella editoida. Nyt mä oon siis käyttänyt tota Vivaa-videoa puhelimella, eli sitä Vivaa-video Proota. Eli mä suosittelen sitä kaikille, jotka tekee videot puhelimella. Eli se on tosi hyvä ja nyt siihen on tullut päivitys, eli se uppaa niitä HD-videoita vielä nopeammin. Niin, sit mulla on toi mun tommonen yksi action-kamera, semmonen joku rolleen 50 kamera. Sillä on se PV-esittely, video tehty, jotkut tietää sen ja minä vähän feilasin editoinnin, mutta mun pitäisi vielä hommata se kypärän kameratelin, että sit pystyy PV-llä ja vaikka Supersportilla ja muilla vehkeillä tekee ajovideoita tuolla pellolla ja silleen. Eli toivottavasti saatte selvää tästä mun nopeasta välpätyksestä, mutta olen taas maalaillut tätä pyörää. Ja tää video siis on kuvattu ihan puhelimella, eli mä kuitenkin tuun kuvaamaan vielä suurimman osan näistä videoista puhelimella, koska sitä on semmi helppo käyttää, enkä aina välttämättä editoi tietokoneella. Tää joskus käytän vaikka matkan päällä tai jossain sitä Vivaa video, se on ihan hyvä ja helppo käyttää. Mutta nyt siis oikeesti siihen asiaan. No niin, tässä on sitä tämmönen maalausteline nyt viritelty. Eli kyllä ihan hyvin pysyy, en mä viittinyt kovin paljon purista, kun teemme hajalle tosta, mutta nyt kuitenkin maalataan. No niin, tälleen maalaus vähän edistyy. Eli ihan hyvä tulee, nyt pitää vaan teipillä vähän peitellä noita polkimia ja muuta. Eli kyllä kun tää kuivuu, niin ehkä toinen kerros päälle joihinkin kohti ainakin, niin hyvä tulee ja vähän häiritsee, kun noita lommoja vähän näkyy tossa. Ei ihan ota kameraa, mutta ne paljalla silmällä aika häiritsevästi näkyy. Joo, nyt on runkoa vähän maalailtu, mutta sille tässä on tää osa ja mä tätä on vähän koittanut siniseksi maalilta kyllä toisella maalilla. En siis sillä sinisellä, mitä mä nyt ostin. Mutta mä vissiin pistän tän yhdestä feltistä tämän osan. Tai ehkä vähän niinku parempi. Tai ainakin tuo on vähän pitempi. Sille mä ehkä laitan ton, mutta mä en oo varma vielä. Se näkee sitten. Nyt pitäisi tuuhaarukkaa vähän maalailla. Joo, tässä siis on hyvä maalausteline, eli sitten vaan maalaa.
Joo, mä tän osaan kuitenkin maalaan mustaksi, koska tää on aika ruostunut ja kulunut. No se nyt ei näy tohon, mutta kuitenkin. Joo, tää runko nyt on aika lailla valmis. Näyttää kyllä vähän häiritsevän kiiltävältä tähän kameraan, mutta kyllä te tiedätte, miltä matta musta näyttää. Eli tuohon etuhaarukkaan pitäisi vielä niin vähän lisätä maalia ja sille vanteita mä en siis maala, koska mun mielestä on ihan hyvät sille, mutta vielä pitää tankomaalla ja sitten ehkä pääsee hyvällä onnella kasaamaan jo vielä tämän päivän puolella. Joo, näitä polkimia voisi ehkä vähän jollain pohjomailla tai muulla harmaalla vähän maalasta, kun on aika narmusta. No niin, tää on nyt tällä mallilla tää pyörä. Eli ihan hyvällä siis. Kyllä tää ihan hyvältä näyttää. Eli tuo on siis sininen ja tuo. Eli, mutta nyt mä lähden ja huomenna mä sitten jatkan tätä pyörän projektoimista. No niin, nyt jatkuu tää, eli eturengas ja tanko ja penkki vielä, ja sitten noin vaihteet pitää saada sitten tolle. En mä oo varma osaanko mä, mutta ihan sama, mä yritän kumminkin. No niin, nyt tos tanko ja penkki, eli joo, käsikrippejä mulla ei oo nyt edes hommata. Mulla ei vissi oo ehjiä ja vaihteet pitää vielä laittaa, mutta tuskin mä osaan. Ja sitten tässä on tää pikalukitus tässä, niin mä en tiedä tuliko se kirjaiksi, kun en mä osaa tommoista oikein käyttää. Mut joo. Niin ja sitten vielä kun kohta tulee se 200 tilaajaa täyteen, niin tulee sitten semmonen speciali striimi 200 tilaan kunniaksi, eli koitetaan saada se 200 tilaajaa mahdollisimman nopeasti. Eli niin sitten tulee semmonen spessustriimi. Siinä sitten tulee jotain vähän erilaisempaa mitä näissä mun muissa striimeissä. Eli joo, muistakaa sitten sit, kun semmonen tulee 200 tilaa tulee striimiin, mä teen sitten ilmoitusvideo vielä. Niin. Noin vaihteet pitäis koittaa saada, sitten mitä tarvitaan vähän suunnitella. Joo, kuitenkin mä alan vissiin tarraa nyt vähän miettiä, vaikka mä en ota vaihteita tohon nyt saanut laitettuakaan, mutta nyt kuitenkin näette mitä tarroja mä olen homma. Eli tämmöstä näin. Tässä on pari tarraa, sitten tämmöisenä. Näin. En muista mikä logo tää on, mutta kommentoikaa mulle, kun mä en muista, mutta sitten kaksi tämmöistä Foxin tarraa, eli näillä siis mennään. Joo, tähän tuli tommonen tarra molemmille puolille. Eli vielä pitäisi noin parit vielä vähän sovitella. On tuo mun mielestä aika kivan näköinen, mutta se on vaan niin haalistuneen näköinen nyt tähän kameran. No niin, nyt on vähän tarroja tässä. Eli tässä on tälleen sitten toisella puolella noin. Ja sitten tämmönen ihmetarra tuli nyt tohon. En tiedä tykkäättekö, mutta tää on mun mielestä ihan kivan näköinen. Ja kyllä mä ehkä tuun näitä tarroja ostaa lisää tähän. Joo, eli nyt taas alkaa olla aika myöhä. Eli mä edun taas tältä päivältä alkaa lopettelee. Eli en tänäänkään saanut ihan ajokuntoa vielä. Ja eli mä joudun huomenna jatkaa tää. Tää video tulee kyllä
Kyllä tämä video tulee vähän myöhässä. En tiedä kuinka paljon tämä myöhästyy, mutta ihan sama. Kyllä tämä kuitenkin tubeen pääsee. Mä jatkan sitten seuraavana päivänä. Alkaa vähän olemaan pimeä. Joo. Mä oon tämän videon kuvaamisen aikana nyt huomannut, että tai videon kuvausten aikana, että mullahan on 200 tilaa jo tullut täyteen, eli tää video tulee YouTubeen, niin sitten tulee semmonen 200 subi spessustriimi, eli mä sitten teen ilmoitusvideon kumminkin. Mut joo, ihan sama. Joo, mä nyt lopettelen tän videon, että niin. Mä oon niin nobo, niin en mä osaa näitä vaihteita laittaa, mutta ensi videon kummiski. Niin ensi videossa mä oon jo niin, että kun menee sanat sekaisin, niin ensi videon mennessä mä oon jo pistänyt nämä vaihteet kuntoon ja sitten tulee testivideo sitten. Eli joo, ensi kerralla tulee sitten testivideo tästä. Ja sit se 200 subi spessustriimikin tulee jossakin vaiheessa. Mä sitten ilmoittelen, mutta tää video oli nyt tässä, se olisi sitten ensi video, moro.